Nimeni on Maria Hennessy. Olen suomalainen, mutta sukunimeni tulee Irlannista. Aloitin urani vuonna 1997 Euroopan komissiossa tietotekniikka-alan assistenttina. Nykyisin työskentelen käännöstoimen pääosastolla laatujärjestelmästä vastaavana johtajana. Meidän tehtävämme on huolehtia siitä, että EU-lainsäädäntö ja tiedotusmateriaalit ovat kaikkien kansalaisten saatavilla kaikilla virallisilla kielillä. Tässä käytämme apuna uusinta tietoteknologiaa, muun muassa neuroverkkokäännöstä. Urani komissiossa on ollut todella antoisa. Olen saanut työskennellä monella eri pääosastolla mielenkiintoisten projektien parissa. Parasta työssäni on työskennellä monikulttuurisissa tiimeissä ja oppia koko ajan uutta. Asun Belgiassa maaseudulla Brysselin ulkopuolella. Pidän ulkoilusta ja vapaa-aikanaan juoksen mielelläni metsässä paimenkoirani kanssa. Brysselin ulkopuolella on hienoja ulkoilumaastoja, jos pidät urheilusta, kuten useimmat suomalaiset. Bryssel on kansainvälinen kaupunki, jossa on paljon nähtävää ja koettavaa. Voit jopa tavata tulevan puolisosi Brysselissä, kuten minulle kävi.